Mitä vittua te laitte sönkkäämään? Tämä koko voi kohta sua tuossa pyörittää tuossa hangessa, jos sä saatana haluat niin. Vaikka sä oot saatana päätä pitempi, niin kyllä sä saat saatana tulla mun päälle, jos sä haluat. Pää nyt se turpas kiinni. Pää nyt se saatana turpas kiinni. Me justiin sovittiin tuosta, vimpeliläisten päällä ei käyä. Täällä on yksikään vimpelistä, joka tässä autossa istuu. Tää on kaikki vimpelistä. Kaikki vimpelistä. Vittu minä oon Kortesjärveltä, tuu mun päälle, jos ton tulee. Vittu minä oon Kortesjärveltä. Tuu saatana mun päälle. Rauhoitu. Rehteri rauhoittuu nyt. Rauhoitu. Kortesjärvi vastaa vimpeli, tuuksää. Rehteri rauhoitu. Kristian, nyt se turpa kiinni. Rauhoitu. Älä melu. Tuuksää. Älä melu. Nyt vittuun siitä huutamasta. Rauhoitu. Sinun tässä pitää kukaan muu ei huokka sinä. Mä sanoin just, että vimpeliläiset ei tappele. Niin, ei ne tappele, mutta on mä sanoin vieraan tässä leikää. Et. Mutta miksi meille sitten no miksi vittu mulla on huulipaisuksissa? Ei minä tiedä. Niin. Äsken sä tulit tuolta penkosta ylös, kun sä sinne menit. Niin. Sä lähit saman tien, kun ne